Morjens! No niin, tänään on sitten vuorossa metsäreissu ja ER40 istukka sormiin. Aloitetaan metsäreissulla ja sitten tehdään se istukka ER40 holkki, kiristysholkki, istukka sormiin. Okei, otetaanpa ensin se metsäreissu. Ihan vero. Mutta aperosta tietää, ne voi kuori tänne. No. Tässä on jotain myrkyllisiä siinä. Ihan varsinkin. Sielläkin on apero. Se on aika syötä. Oho. Jotain saniaisia. Varmaan. Mä jäisin niitä makaroneita. Ne oli semmosia. Tää oli vähän niinku kiinni, mutta oli semmosia oli, mutta ne oli avautunut. Vedelmiä. Ei kovin syötävän näköinen. Ei niin, niitä on silti syöty. No mä ainakin hyppäs! Oikee. Missä on kello? Oksi. Paljon oksia. Ei kuuluu, tässä on tää toukka. Toukka. Kato. Se on toukka. Seiluu. Siinä on monta jalkaa. Onko se sepä? Joo. Kaikki toukat on sepä. Tuolla on myös muurahainen. Niin se ei ollut kantarali, tämä on. Siitä pitää ensin kerätä kaikki roskat ympäriltä pois, ennen kuin se nyppää ylös siellä. Ettei se hajoa. Mä en ole roskia. Noniin, ja sitten sieltä ihan juuresta tukeva ote. Juuresta, ei siitä lakista. Vähän toi puukko tonnemmas. Irti. Noin, nyt on hyvä. Sitten painat sen peukalolla tota sientä alas. Sitten paina peukalolla vaan. Se ei ole kauhean terävä se. Noin, nyt se on. Kas sinne. Tuliks tää sun? Nyt mä katkasin sen tosta lakista. Tästä tulee kuitenkin tätä maitoa. On. No entäs se, joka on tuolla apilalla oleva versio, onko se? Kas niin. Tää on nyt sitten se istukka. Ja okei. Okay. No siis mullahan oli vaihtoehtona tämä, tai jos vielä pahempaa, niin neliskulmanen pala. Yhtä paksu. Ja se neliskulmanen pala on, jos mahdollista, vielä hankalampi kuin tämmönen pyörää, koska siihen tulee semmoinen epäjatkuvuuskohta ja sen sorvaaminen on karmeita jyskyttämistä. Okei. No nyt tää pitäisi sitten laittaa tonne istukkaan, tämä kyseinen mökkäle. Ja mä oon jo valmiiksi säätänyt nämä leuat suurin piirtein oikealle paikalle. No ei ne kyllä muuten oo. Tästä kun mä katon tästä näitä reunoja, että ne on suunnilleen samalla etäisyydellä. Suunnilleen yhtä paljon ulkona nämä leuat meinaa. No. Saa nähdä mahtuuko se sinne enää, kun mä joudun laittamaan noita pari leukaa sisemmäksi.
Ja tää on ihan syystä sitten tää... No okei. Kyllähän se sinne meni. Mä en laita sitä kovin tiukkaa vielä ihan rannevaraan tai sormikireyteen suurin piirtein. Mä niin sen verran, ettei se putoo sieltä. Ja mä en vieläkään poista tätä mattoa tästä alta, sehän saattaa pirulauta pudota. Tuossa. No, mun aikomus on nyt sillä aikaa, kun se laitetaan sinne, niin tukea sitä tästä vähän. No, otetaan nyt pois. Vähän hirvittää kyllä. Tukea sitä tällä pylkällä sen kellottamisen ajan. Tuommoinen pala tonne väliin. Se. Sehän nyt ei ole ollenkaan tietenkään suora tällä hetkellä. Eikä tätä ihan suoraksi saakkaan. Eikä tarvikkaan. Tässä on semmoinen juttu, että tai sitä ei voi käytännössä. Toi on milli ulkona, toikin on milli ulkona. Tuo on 2 milliä, se on vähintään tuon verran vinossa nyt. No. Mä en käytä heittokelloa tällä kertaa, koska toi on ihan, ihan turha edes yrittää noin täysin suoraksi. No, tuolla on suti. Mä käytän tällaista melko karkeaa menetelmää. Eli mä laitan tän niin tähän, että se ei... Se koskettaa tuolla ulkoreunalla tuohon. Siis ei terällä, vaan ulkoreunalla. Terä, oho, no niin. Siis kannattaa tietenkin laittaa se tonne oikeesti uriinsa. No nyt se on siellä. Eikä tää pirulauta taitaisi edes ylettää tuohon. No niin, nyt. Tosta mä näen, että toi kohta on hirmu lähellä. Ja ei mikään ihme, koska leuka on tosi kaukana. Elikkä täältä nyt vähän löysätään. Ja tän takia mä laitoin ton tuen siihen. Ettei se tässä vaiheessa, kun mä löysäilen näitä, niin putoo jumpsahda pois sieltä. Se on riittävän tarkasti nyt keskellä. Ja nyt nämä leuat on sitten syytä olla kiinni. Tähän olisi voinut laittaa tuonne väliin kuparipalat. Okei, ja miten tätä sitten pyöritetään? Ei varmaankaan 1200 kierrosta minuutissa. Se olisi siinä. Joo, vauhti on aika hyvä. Niin nyt ne purut saa siivottua tosta pois ja ne jää kiinni vähän tähän magneettiinkin. Tuo, eks? Sitten alkaa mieletön materiaalin poistaminen. Ai et.
No niin, nytpäs sitten tehdään tuohon läpi, tuohon keskelle, niin 29 millin reikä. Syy, minkä takia mä sen poraan nyt, on se, että kun tuohon ruvetaan oikeasti tasaamaan tuota pintaa, niin tuonne keskelle syntyy semmoinen nollanopeuspiste. Ja ei ole kauhean hyvä, jos siellä on vielä siinä vaiheessa materiaalia, koska ei pysty pyörittämään riittävän lujaa. Niin kuin. Okei, no katsotaan nyt. Nyt voidaan pyörittää vähän lujempaa. Kokeillaan tuommoista 400 kierrosta, joka on kyllä maksimi tälle työkappaleelle. No, nyt on seuraava aamu, joten mä vielä on se tiukassa edelleen tietysti. No niin. Kokeillaan nyt tehdä siihen pieni alkureikä tällä nyt ensin. Tuosta on hyvä aloittaa. Sitten, tää oli tumppipora. Seuraavaksi otetaan tämmönen 11, tai joku 11 milliä. En tiedä, mitä lie. Mutta tää on nyt tämmönen pora, joita mulla on, niin kun mä ostin näitä jossain vaiheessa älyttömän määrä. Nää oli halpoja. Kopallinen jotain poria. Saa nähdä nyt sitten. Nyt mennään tällä samalla nopeudella ja läpi asti. Pieni hetki, tää öljy. Tähän on. Ois ehkä hyvä laittaa vähän. No niin, ja tosiaan läpi asti tämän kanssa. Pikkasen liian vinossa. Nyt täytyy kyllä vetästä jollain sitä. Toi on liian vino. Huono terä siis. Enpä olisi uskonut tästä. No, katsotaan toinen vähän parempi terä, jos täältä löytyis. Ja sitten otetaan isompi tumppipora. Hetkinen, tää on. Montas millinen tää nyt on? Voi ei. Missä on mun silmälasit? Okei, se on 13 millinen pora, tää mun tumppi. Vedetään tällä 13 millisellä tumpilla nyt ensin siihen vielä lisää alkureikää. 13 millin. Täytyy vaihtaa sitten 13 millin pora siihen sen jälkeen. Joo, toi ei lähtenyt liikkeelle oikealle tavalla. Oikealla tavalla ei todellakaan. Se ikävästi noin.
Myös nyt voisi olla mahdollista saada se suoraan se reikä. Saa nähdä. Ensinnäkin mä katson. Joo, kyllä tuossa riittää tota. Tää olikin aikamoinen juttu. Nyt kun se on 13 millin terä ja 13 millin tumppiterällä tehty tuo alku, niin pitäis mennä hienosti. Niin. Se syy, minkä takia mä en tätä vetänyt niin kuin pienemmällä poralla, se tässä tapauksessa ei toimi, koska toi on niin pieni toi nopeus. Mä en uskalla kiertää tota yli 400. Siinä vain käy huonosti. Ja nyt seuraavaksi sitten otetaan vähän isompi pora. Nopeus säilyy ihan samana, mutta pora suurenee. Seuraavana on vuorossa, mitähän tää on, 19 mm. Ja tää onkin näköjään morseistukalla tämä pora jo. 19 millin kierukkapora. Kas niin, no sitä voisi vähän koputella sisään, ettei se lähde pyörimään tuolla pylkässä. Tää on vähän helpompi nyt sitten. Itse asiassa tässä taitaa poistua vähintäänkin saman verran materiaalia, mutta onpahan sitten, no nyt, sinne. Oh. No niin. Ja taas mennään. Vähän resonoi alkuun, mutta se loppuu kohta. Tämä oli siis 19, kun se nyt oli. Oi, oi, oh, wow. Oh. Puhdistelen tässä tämän poran terä ennen kuin se viedään tuonne räkkiin takaisin. Oh. Ja sitten tää viimeinen, eli 29 milliä. Vau. Wow. Koputellaanpa sekin sisään sitten sinne. Nyt mä kyllä taidan vähän vähentää kierroksia. Tää on vähän liian rankkaa tälle terälle varmaan. Jep. Nyt on kierroksia 180 noin. Pora halkasi on 29 milliä, eli toista tuumaa.
Wow. Yes. Huhu. Yes. No niin. Yes, tää on nyt 29 millin reikä valmis. Ja oraakin on kohtuullisen puhdas nyt. Seuraavaksi mä rupeen poraamaan sitä, siis sisäsorvaamaan. Ja täällä on nyt vähän tuuletettava, tuosta tuli niitä kaasuja tänne. Ja samalla mä sitten asettelen tähän nämä sisäsorvaussysteemit. Nähdään kohta. No niin, ja mähän puhuin palturia. Siis ihan ekanahan tähän pitää niinku tasata tää pääty. No, tehdään se nyt ekan. Joo, eli puoli tuntia. Wow. Juhu. Se. No niin, nythän tämä. Oh. Rupes viheltää. Laitetaan vähän enemmän myös syöttöä. Tää ulkoreuna ei oo enää. Ei vihellä enää meinaa. Siinä on nyt tupla syöttö ja puolet nopeudesta. Lastu on tukevampaa ja huomaa kyllä heti, ei paljon viheltele enää. Vau, ei se ihan tullut puhtaaksi, mutta ei sen kyllä tarvikaan. Okei, mutta seuraavaksi mä vaihdan siihen vähän. Joo, ja tää on muuten lämpeni tää kappale kaiken mun hyvän lisäksi, että yllättäen. Jee. Okei, mä vaihdan siihen toisenlaisen terän. Mä joudun vähän hakemaan sellaista, millä me saadaan siihen sellainen pinta, että se käy mulle. Okei. No niin. Nyt siinä on semmoinen korpinkynsi terä. Ja se on aika viistossa siinä tuohon pintaan nähden. Mä tiedän kokemuksesta, että tällä saa erittäin sileän pinnanlaadun aikaiseksi. Syöttö on pienimmillään tällä hetkellä 0,036 mm per kierros. Kierroksia on vaan, mä käytän 180. Siinä on leikkuöljyä ja mä tiedän, että myös tällä on joku vaikutus tähän asiaan. Ja ei kai siinä muuta enemmittä puheittain taas mennä. Niin, leikkuun syvyys on 0,15 milliä. Siis varsin hento.
Tosta ei muuten paljon pinta enää parane. Tai siis, mistäs mä tiedän, mä oon vielä kokemusta, mutta kokeillaan nyt. Joo, se on aivan sile. Aivan sile. Yeah. Ja se mikä tässä terässä, kun sitä käyttää tuolla tavalla, sitähän ei pitäisi kai tuolla tavalla käyttää. Se on tarkoitettu vähän toiseen asentoon, mutta se leikkaa, että miten se leikkaa, niin on niin kuin täysin riippumaton, tai ei täysin, mutta lähes olkoon, että mikä tämä lopputulos on tässä, niin on melkeinpä riippumaton tästä niin kuin, pintanopeudesta. Ja se on mun mielestä ihan mielenkiintoista, että se on niin todella. Eli tämä ei muutu, tämä pinnan laatu täältä, kun mennään ulospäin, niin tämä ei muutu missään vaiheessa. Se on koko ajan saman näköinen ja saman tuntunen myöskin. Erittäin sileä tuollainen. Ja tuon, jos haluaa, niin sen voi silotella tuolla karhun kielellä, mutta ei nyt ruveta silottelemaan. No, seuraavaksi nyt mä laitan siihen ne sisäsorvausvermeet. Tästä täytyy tehdä pari muutakin asiaa, muun muassa laittaa tämä poikkikelka 7.125 asteen kulmaan. Ja nonni, laitetaan sitten tämä huippukelka nyt semmoiseen 7.125 asteen kulmaan. No siihen mä käytän tämmöistä värkkiä, tämä on siniviivain. Ja tämän avulla sen pystyy asettamaan riittävällä tarkkuudella. No ekana mä kyllä laitan täältä asteikkoa käyttäen tämän niin kuin karkeasti 7 johonkin. Että se on sinne päin. No, toinen asia, niin mä oon puhdistanut kaikki nämä pinnat erittäin huolellisesti. Mikään pölyhiukkasta suurempi siellä, niin tämä menee pieleen tämä homma. Eli siniviivoin laitetaan tuohon ja sitten tämä on semmoinen pala, mä oon laittanut tämän paksuudeksi, niin nyt 12,4 milliäköhän se nyt oli. Se on kuitenkin sini kertaa tämä kulma, mihin on tarkoitus laittaa, kertaa tämän siniviivaimen pallukoiden mitta, joka on 100 milliä tässä vaiheessa. No, hemmetin helppo kertoa sadalla asioita. Mä laitan tuohon tuon kaavan, että miten se menee. Sitten mulla on tässä tämmöinen suora kulma, mä asetan se vasten. Mä kokeilen täältä. Ja nyt nähdään jo, että se on täältä päästä väliä. Eli mä en tiedä, miten herkästi tää liikkuu. Aika herkästi mä väittäisin. Nyt se on tuolta päästä löysä. Edelleen sieltä puolelta löysä. Sitten kun se on molemmilta puolelta, että se ei enää ole löysä mistään. Nyt meni kyllä liikaa. Joo. Tää on herkkä liikkeessä. Hei! Nyt se on. Tuolla on ihan pieni vielä. Pitäisköhän ottaa tämmönen kolkutin, että mä voin vähän tällä. Sillä on helpompi tehdä kuin rystysillä. Tässä ei nimittäin näköön kyllä kannata luottaa, että... Kato. Se oli hyvä päätös. Nyt mä kiristän tätä ihan vähän, tätä huipukelkan kulmaa, siis todella minimaalisesti. Ja sen jälkeen mä kokeilen tältä toiselta puolelta samma på svenska. Tää pitäisi olla yhtä lailla niinku, ja on kans. Joo, tää on erinomainen. Jes. Sitten kiristetään sitä kelkkaa vielä lisää. Ja tarkistetaan sitten tää kulma vielä kerran uudelleen. Tuo kolkuton oli ihan hyvä. Sillä saa pieniä määriä sitä kulmaa säädettyä.
Niin. Wow. Joo. Wow. Tää tuli todella hyvä. Siinä se on 7,125 astetta. No. Työvälineen pois ja nyt se on semmosessa kulmassa kuin me halutaan. Okei. No niin, nyt tässä on jo vähän, huomaattekin, niin tää reikähän ei oo niinku ollenkaan semmonen kuin se poraijalta olisi. Eli mä oon sen nyt yhden kerran ottanut niin, että siinä on sileä mitattava pinta. Ja nyt se sileä mitattava pinta oli tota noin 29,75 suurin piirtein. Ja nyt tarkoitus olisi, että tämän seuraavan rundin jälkeen se on tasan 30 millimetriä. Johtuu siitä, että mä haluan jonkinlaisen mittapinnan, kun mä menen tuonne jyrsimelle sitten ja rupean asettelemaan niitä pultinpaikkoja tähän kehälle. Ja jos mulla on se porareikä, niin sehän ei ole hyvä pinta ollenkaan mitata. Toisaalta tässä on vielä sekin, että se lopullinen halkasija tulee olemaan 31 mm. Toisella puolella tässä tulee olemaan semmoinen kartio. Ja tämä menee jonnekin sinne puoleen väliin tuota materiaalia niin, että se ei näy mistään suunnasta, jos sinne jää joku pieni siirtymä. Ei pitäisi jäädä hirmu siirtymiä mihinkään, mutta nyt sitten tarkoitus on ottaa seuraavaksi sellainen kerros siitä, että meillä on 30 milliä tasan tämä. Ja tässä on nyt kierroksia 400 ja syöttö on 0,076 milliä, 76 milliä, 0,076 milliä per kierros. Ja leikkuusyvyys on tällä hetkellä noin 0,125 halkasijasta, eli 0,25 halkasijasta, eli 0,125 per sivu. Sitten mitataan sitä vähän. Se on siinä. Elikkä siis, mitäs tuo nyt on? 29,93, oisko? Näkyyköhän tämä jotenkin. 29,93. Elikkä laitetaan nyt siihen malliin, että siitä seuraava sopiva koko olisi 30,25. Nyt sen pitäisi olla tämän jälkeen 30,25. Vau. Wow. Ja nyt mitataan uudelleen. Siis se, mitä mä tässä vaan nyt yritän, niin on saada nämä asteikot kohdalleen. Että mun asteikot olisi niinku kohtuudella paikallaan, jonka jälkeen mä voin luottaa niihin, eikä mun tarvitse joka välissä ruveta tätä mittaamaan. No niin. 30,24. No niin, sitten mennään 30,5 milliä, 30,5. Ja nyt mä vedän pari rundia tässä. No niin.
Nyt se pitäisi olla sitten 31,75. No voi hitto takas. Kolme. 31,73 näkyy olevan tällä kertaa meidän arpajaistulos. Pari sadasosaa ylimääräistä, mikäli mä vaan tästä pystyn niin kuin nätisti sen laittaa. Noin, varmaan tossa. No, siksi tarkkuutta tässä. Aika hienon pinnan teki muuta. Ja nyt seuraavaksi sitten katsotaan. Tää on nyt sitten se kliseinen totuuden hetki. Varsinainen klisee kyllä sekin. No okei. Okay. 30 milliä, onko? Ei paljon heitä, mutta kuin paljon? Tää on muuten aika hiton tarkka. Kyllä mä sain sen. Kohtuullisen tarkasti saisinko mä näkyviin just tuolla asteikon. Eli, yeah. Se saa luvan kelvata. Mä en siihen rupea sen enempää uhraa aikaa. Okei, ei siihen oikeastaan voikaan. En mä pysty sitä sadasosa milliä siitä ottaa pois. Mahdollisesti pysty, mutta sitten lopputulos on kaikkien työvälineiden joustoja ennen muiden kanssa. Mahdollisesti, jos mä vetäisin nyt tämmöisen niin kuin spring passin, eli sellaisen sinne, niin sillä tavalla voisi ajatella, että siinä nyt vähän syntyisi. Eli nyt tulee sitten, tämä on rouhintaa tämän jälkeen. Mä palaan asiaan pienen tauon jälkeen. Mä pidän nyt tauon. No niin, nyt sitten tämän tauon jälkeen, niin tähän tehdään nyt semmoinen syvennys, joka on 13 milliä syvä ja 79,32 milliä leveä, halkasia siis. Ja se halkasia kuin myös se syvyys pitäisi olla aika hemmetin tarkka. No, mutta tämähän me osata. Eihän tässä ole mitään. Se on vaan... Joo. Eli ekana mä vähän vedän varmaan millin siivuja siitä. Ja tällä hetkellä on sitten se kiertää 600 kierrosta minuutissa. Joo. Ja syöttö on 0,078 milliä per kierros.
No niin. Tää on nytte 76,5 milliä halka sieltään. No, 100 millin tarkkuudella. Ja se, meidän pitää saada se 79,32 milliseksi. No, mä aloitin hyvissä ajoin tämän niin kuin, mun asteikon kalibroinnin, jos näin voi sanoa täällä, että se, että saadaan ne viimeiset leikkaukset sitten tasapaksuja. Ja tota, mä aloitin yhden millin siivuilla ja semmoisella keskinopealla syötöllä. Se rupesi kihartamaan sitä lastua ja rupesi tunkeen tuonne sisälle ihan järjettömiä linnunpesiä. Tota, no, seuraavaksi mä ohensin lastun 0,5 milliin, mutta pistin syötön täysille. Sen jälkeen se homma rupesi sujuun. Se ei enää ollut niin allerginen nopeudelle, siis et kuin paljon se leikkausnopeus on. Eli ei se katkaissut missään vaiheessa sitä lastua, mutta se teki niistä vähän lyhyempiä ja ennen kaikkea sinne ei ruvennut muodostua linnunpesiä. No, nyt tämä jälki on enempi vähempi semmoinen karkea. No, kunhan mä saan tämän halkasian tehtyä, niin sen jälkeen mä vaihdan siihen terän, että mä saan siihen halkasian hyväksi. Ja saan tehtyä tämän, niin mä tämän halkasian saan tehtyä oikeaan mittaan, samoin tuon syvyyden. Sehän on nyt, että tuo pohja on semmoista niin kuin sahalaitaa. Se pitää oikaista, tietenkin. Se ei ole niin kuin funktionaalinen pinta tässä kyseisessä tapauksessa, mutta se on sellainen pinta, jota mä käytän mittaamiseen. Sen takia se pitää olla suora ja sileä mielellään. Ja mielellään tasan 13 milliä syvä. No niin. Mä en tiedä, kuinka syvä se tällä hetkellä on. Se selviää varmaan. Se selviää paitovei mittaamalla. Tää on taas tää helvetin kone. Tää tota, syvyysmikki, joka on niinku ihan, mä en tykkää yhtään tästä aparaatista. By the way, Kate Rookerin viimeisin video, niin siellä se teki ihan saman tempun. Se sai tän, tossa olisi 10 milliä, 10,5. Kun näitä pitää niinku laskea takaperi, piruvia. Näitä, tää toimii niinku täysin nurinpää. Siirretäänpä vähän vielä kerran tätä pois tieltä. Nähdään kolme. Oho. No ei tää näyttäisi olevan niinku ollenkaan kolme. No, saattaa se muuten ollakin. No on. On. Joo, no miksei. Se on muuten aika tarkasti 13. Se on 12,95, joka on mun mielestä tosi hyvä. Eli nyt kun mä vedän ton sileeksi tällä samalla terällä sitten, kunhan mä saan, niin se on 13 milliä sen jälkeen. Varmaankin. Siinä on nyt kas niitä harjanteita. Ja tätä me vedetään nyt 0,25 milliä kerrallaan. Syöttö on 0,038 milliä per kierros. Ja niitä kierroksia on vähän enemmän. Tai no ei oikeastaan. Niitä on semmonen ehkä 450. Mä en tiedä, kun tässä on tää taajuusmuuttaja nyt aktiivinen, niin että mä on pystynyt vähän säätämään sitä nopeutta. Joten nyt sitten nämä viimeiset tota noin millimetrit, joita ei ole enää kauhean paljon.
siitä 76,5, niin se on alle 3 milliä enää, kun tarvii ottaa tästä pois. Joten eiköhän aleta tätä hommaa vielä vähän aikaa. Niin. Mä vähän tussilla värjäsin sitä, että tää seuraava vaihe on mun helpompi nähdä, että mitä tässä oikein tapahtuu. Eli nyt mä yritän asettaa tuon niin kun, oikealle kohdalle niin, että mun mitta-asteikot pitää kutinsa. No vai ei. Okei. No ensimmäinen asia on, että siis ensinnäkin tää huippukelkka on nyt kierretty niin, että se ei mene yhtään pitemmälle enää tuonne päin, joten se on mun takaraja. Eli mun ei tarvitse sen jälkeen huolehtia siitä, että milloin mun pitää pysähtyä. Ja nyt ensimmäinen homma on, että mä tällä yritän saada kosketettua tuota pintaa. Siis kosketettua todella. Vaan sen verran, että se juuri ja juuri koskettaa sitä. Tämä ei ole ihan helppo homma, koska tämä tehdään tällä kelkalla. Nyt meni jo liikaa. Vai menikö? Meni. Katsotaan nyt. Vieläkin on vähän liikaa. Aha. Nyt se on aika lähellä totuutta. Okei. Siinä. Nyt mä nollaan mun kulkurin täältä. Sitten voidaan vähän peruuttaa, ettei rikota terää. Joo, siis tää on uusi terä nyt. Ja sen jälkeen mennään 13 milliä sisälle niin tarkasti kuin mä nyt pystyn. Siinä on 11, 12. Nyt tulee 13. Tossa on vähän yli jo. Siinä on 13. Okei. Ja
nyt tämä lukittiin tähän. Eli kelkka on nyt lukossa, se ei liiku ollenkaan enää mihinkään. Nyt voisi syödytkin ottaa pois päältä, ettei tee jotain typerää niiden kanssa. Katsotaan. Ei vielä. Otetaan 500 lisää. Ei vielä. Vielä 500. Nyt se hälväs. Okei. Se on siinä. Ja tää, nyt mä merkkaan tän niin kuin siksi paikaksi. Okei. Ja nyt mä en voi mitään muuta kuin luottaa tähän mun, näihin mun asteikkoihin, että ne pitää kutis. Ja nyt ei muuta kuin sorvataan tää nyt sitten. Otetaan pari kymppiä siitä ensin pois. Sitten pari kymppiä lisää. Tämä voi olla parisatasta liian iso tämä kartio, mutta se nyt ei ole kauhean, se ei ole maailmanloppu. Mutta jos on 200 liian pieni, niin se on maailmanloppu. Yeah. No okei. Okay. Ja nyt tätä pitäisi vähän siirtää sisäänpäin. No voi vittu, tässä on nyt tuo. Katsotaan nyt, saanko mä tän. Noin. Sitten ihan vähän sisälle päin. Tuo verran. Ja sitten mennään poikkikelkalla tuohon suuntaan. Mä haluan tän takapinnan nyt silittää. Katsotaan, saanko mä tän tolleen päin. Mihin suuntaan tää rupee viemään tätä. Ihan oikeaan suuntaan, hyvä. Sitten silitellään se pohja sieltä. Okei, mitataanpa tuo nyt sitten. Mä en siirrä mitään. No voi helvetti. Inhoon näitä tätä vehjettä, mikä tää nyt onkin sitten. Tää on niin paljon kuin 13,22. Se on ihan hyvä. Se on yli 13 milliä. Sitten ihan hiljaa mennään siihen nurkkaan kiinni. No olipa hyvää. Hieno vihellys. Pieni vihellys siihen. No niin. Nyt niissä ei täällä ole sormia. Ne oli nimittäin Jessuksen terät. Seuraavaksi, ennen kuin mä otan tän irti tästä, niin mä teen merkinnän siihen, että mikä kohta tästä työkappaleesta oli leuan yksi kohdalla. No,
Onpa tää kovaa kamaa. Mä en tiedä. Mä viilaan siihen loven. Turhaan mun on jyskytellä, kun ei siihen tuu mitään jälkiä, niin viilalla nyt saa jonkun pienen jälen siihen. Eli tää on leuka yksi, joten siihen. No kyllä siinä muuten jäljet on. No nyt siinä näkee, että se on ollut siinä. Jos sen nimittäin joutuu ruuvaan takaisin tähän, niin sen saa täsmälleen samalla tavalla siihen. Mä otan sen seuraavaksi irti siitä ja otan myöskin ton nelileukapakan pois. Niin sit päästään katsomaan, että miten toi meidän kartio sopii tuohon istukkaan. No niin. Ja mikä helkarin heittokello tämä nyt sitten on? No, ensinnäkin se kartio toimii erinomaisesti. Se meni sinne perille asti, eikä jäänyt se kartio kantamaan. Nyt on vaan seuraava kysymys sitten, että kuinka paljon se on liian väliä. Koska liian väliähän se nyt vähän on. Sen kuuluukin olla. Okei, no tämä mun asetelma tässä, jota te ette kaikkea näe, paitsi että jos mä otan valokuvan siitä, niin sitten te kyllä näette, mä otan siitä nyt valokuvan. Pylkkä tukee ja painaa sitä istukkaa vasten tänne. Nollataan tuo, että saadaan. Ja nyt mä otan tämmösen pölyimuriputke, jolla mä kampean sitä tätä täältä alapuolelta ylöspäin. Koska painovoimahan hoiti sen niin, että se on nyt kartion siinä reunassa. Eli jos mä nostan täältä, niin ton heittokellon pitäisi liikkua jonkun verran. Painetaanpa. Ja nyt mä painan todella lujaa. Okei, silloin kun se ei pyöri, niin siellä on joku 200 milliä heittoa. No, 200 kelpaa mulle kyllä. Sen verran mä nyt sain kokeellisesti tässä niin kuin silloin, kun se ei todellakaan pyöri. Käytännössä sitten, kun tätä ruvetaan käyttämään, niin tässä kyseisessä istukassa on semmoinen indeksipin tappi siellä. Eli se menee aina samaan asentoon. Mutta mun on pidettävä huoli siitä, että kun mä laitan sen siihen, niin se on aina esimerkiksi ylöspäin se kyseinen tappi, jolloin se painovoima hoitaa sen joka kerta samalle paikalle. Ja esimerkiksi nyt, kun me sorvataan sitten tämä puoli tästä, niin se on jo silloin laitettava kiinni sinne sillä tavalla. No, seuraava homma tässä on tietenkin se, että mä laitan tänne istukkaa varten ne kiinnityspulttien paikat ja sen pienen reijän sitä indeksipiikkiä varten. Nyt aion tässä etsiä keskipisteen tuosta reijästä. Siihenhän tehtiin tasan 31 millin reikä. Se on hyvin tarkasti 31 millinen. Syy siihen on juuri tämä, että nyt me saadaan tämä keskitettyä sinne ihan. Eli mä käytän origona, eli me nollapisteenä täsmälleen tämän työkappaleen keskipistettä. Nyt se on hujahaja jossain siellä. Ihan ensimmäisenä mä haen tämän niinku tähän suuntaan noin keskelle. Sitä ei nyt tällä hetkellä vielä saa ihan täysin keskelle, mutta riittävän keskelle. Että me voidaan tehdä seuraava mittaus. Eli mä haen minimiä tästä, kun se on pyöreä se reikä, niin se, ja nythän se irtos jo sieltä pinnasta. Että eli tossa aika lähellä, niin kuin huomaatte, niin siinä on, kun mä liikutan pöytää yhteen suuntaan, niin se käy pienessä arvossa ja sitten tulee takaisin. Kun se seuraa tuo Haimerin pallo sitä ympyrän kehää siinä, niin se löytyy. Se on varmaan tossa aika lähellä. Jolloin nyt me voidaan itse asiassa Y-akseli kalibroida, jolloin mä lukitsenkin X-akselin enkä Y:tä. Nyt kun se kerran on tässä suunnassa noin keskellä, niin me voidaan, se on riittävän tarkasti keskellä, että me saadaan haettua tarkka keskipiste Y-akselin suunnassa. Ja nyt tässä on pidettävä huoli siitä, että tyhjäkäynti menee oikein päin. Eli mä yritän kaikki saada nämä veivit niin, että tyhjäkäynti on niin kuin myötäpäivää. Siihen suuntaan, mihin kelloviisarit pyörii. Nyt kun mennään tuonne takareunaan, niin mä haen nollan sieltä, joka on
tuossa. Mut mä vedän vielä siitä ohi. Näin. Et mä voin sit palata siihen oikein päin, niin kuin tälleen. Nyt mä palaan takaisin päin. Eli pöytä tulee nyt käytännössä niin, tai menee tonne kohti konetta. Ja nyt se ei vieläkään ollut ihan. Tää on muuten aika vittumaisen tarkka. No niin, siinä. Tosta pisteestä meidän pitää tulla 15,5 milliä. Se on 4 milliä kierros, eli se on ensinnäkin 3 kokonaista kierrosta. Ja nyt nämä pitäisi mennä niin, että nämä menee kelloviisarien suuntaan. Eli 1, 2 ja 3. Nyt siinä on 12 milliä. Ja kun se on 15,5, niin siinä on 12, 13, 14, 15. No. Ja sitten vielä se 0,5 milliä siihen, eli se on ikään kuin tuossa. Nyt se on Y-suunnassa tasan nollilla, ja nyt mä nollaan uudelleen tän asteikot. Eli nyt se on niin kuin myötäpäivään kierrettäessä nolla on Y-suunnassa keskellä. Siis, Y-suunta on paikallaan nollassa, ja me voidaan ruveta tekemään operoimaan X-suuntaa nyt. Eli nyt mä haen sen ensin tosta yli, tonne yli, ja mä lukitsen vähän tätä X-akselia, koska tää on äärimmäisen herkkä liikkeissä. Ja nyt tullaan sieltä taas tuohon nollaan. Se on niinku siinä. Okei. No nyt se on sama juttu. Eli nyt kierretään sitä 15 milliä, eli 12 milliä. Eli siis se on 1, 2, 3 kierrosta. Siinä on nyt 12, 13, 14, 15. Ja sitten vielä se kuuluisa 0,5 milliä siihen päälle. Siinä. Nyt sitten nollataan täältä tämä asteikko. Noin. Nyt olisi tuo keskellä ja asteikot nollattu. Katsotaan. Jos mä vetäisin tätä täältä katsomatta haimeria nyt. Mä vedetään X-suuntaan, se on helpompi. Vedetään sitä 15,5 milliä. Katsotaan miten meidän käy. Eli siinä on 10, tuossa on 15, ja 0,5 milliä. Katsotaan, pitääkö meidän asteikon kutisi. Siinä. No perkele, siinä on pieni heitto. 500 tohon suuntaan. No katsotaan, paljon meillä on toiseen suuntaan heittoa. Se olisi tossa tämän mukaan. No perkele, se on muuten ihan tarkasti se. No, en mä nyt malttanut sitä ruveta jättämään. Ja hyvä olikin, että jättänyt, koska se oikeasti niin... Tässä Y-suunnassa oli heitto peräti 0,1 milliä. No, joka on kyllä edelleenkin toleransseissa, mutta en mä nyt tykkää niin isosta heitosta. Ja X-suunta oli hyvinkin tarkasti paikallaan. Ja nyt tässä on siis tämmönen mittalaite, joka on... Tuolla on tommonen viisari, joka on kiinni siinä... reijän reunassa. Mä oletan, että se reikä on keskellä ja pyöree. Ja nyt siinä ei oo missään kohtaa nähtävissä yli 100 milliheittoa. Se pysyy se viisari aika hyvin paikallaan, kun tätä tässä pyörittelee. Ja se oli aika kohtuullisen helppo laittaa, tietysti sen jälkeen, kun se oli niin kuin karkeasti laitettu paikalleen muilla keinoilla. Eli nyt mä sit nollaan nämä asteikot. Nyt se on paikallaan ja nyt voidaan laittaa pora kiinni siihen ja ollaan varmoja siitä, että vaikka tuo reikä nyt ei ole täsmälleen sen kokoinen niin kuin sen oletin olevan, mutta nyt on kuitenkin niin, että me saadaan ne oli tuo reikä minkä kokoinen hyvänsä, ne pultit tulee kohtuudella nyt oikeille paikoille, joka on ihan hyvä. No niin. Siinä on nyt 8,5 millin pora, siis sopiva pora, kun siihen vedetään M10 kierre tapilla. No, nyt siirretään sitten, mä teen tohon kohtaan sen ekan reijän, eli siirretään pöytää tuonne päin. 52,4 milliä, eli 52 jaettuna 4,
kun se on 4 milliä kierros, niin se on 13 nyt ensi. Siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ja 13. Ja vielä tämän päälle niin se niin siis se 0.4 milliä, joka tulee tosta noin. Siinä ja lukitaan se siihen. Okei. Sitten vedetään tätä poranterää vähän alaspäin. Tässä on nyt tämä seuraava jopi on sitten suurin piirtein 20 milliä syvä reikä. No sitten pitää miettiä sitä, että paljon tätä pyöritetään. Ja tommonen poranterä tyypillisesti, jos haluaa pyörittää sitä niin kuin silleen, että sillä voi porata useampia reikiä, niin sitä ei parane pyörittää kauhean kovaa. 300 kierrosta on aika kohtuullisen hyvä sillä. Nyt siellä on 400. No, 300 kierrosta, eikö se aika? Näyttää ainakin hirmu hyvältä. Jaha, ja sitten ruvetaan laskemaan tätä syvyyttä. Ei siinä. Okei, katsotaan nyt. Siinä on 1.5 milliä. Kolme milliä. Tuossa olisi niinku 19,5 ja sitten vielä 0,5 milliä päälle. Noin. No luojan kiitos, tämä syvyys ei ole mikään tarkka juttu. Se pääasia on, että se on riittävän syvä. No, siinä on ensimmäinen reikä. Reikä eikä roiskinut kauheasti noita lastujakaan ympärissä. Että hyvä juttu. Mä en vittinyt laittaa siihen mitään niin kuin, nesteitä. Ne vaan sotkee tässä tapauksessa. Tää on aika hyvä terä. Että, ja kun ajaa hiljaa, niin se voi vetää ihan kuivana kiinni. Jenkaa ei sitten kyllä tehdä kuivana. Okei. Seuraavaksi. Pitikö siihen tehdä, ennen kuin väännetään jenka, niin kai siihen pitää joku viiste tehdä. Niin kai. Niin mä ainakin tekisin. Minkähän verran mä vetäisin tällä? Ensinnäkin mä vedän hitaasti. Varmaan ihan näköhavaintojen varassa. Minkälainen nopeus tässä on alennusvaihteen kanssa? Oikeesti ihan hyvä. Okei. Sitten annetaan mennä vaan. Eli nyt mä vedän ihan vaan heti kun se koskettaa. Nyt se koskettaa. Paljonkohan tuohon vedetään? Mä yritän saada ne samanlaisiksi, niin että nyt mä pistän mieleen ylös, kuinka paljon mä vedin sitä. Joo, nää muuten tykkää ajaa hiljaa, että näitä ei parane hirmuisesti pyörittää. Nyt siinä on 1.5 milliä. Oiskohan se liikaa? Vedetään 2 milliä yhteensä. Annetaan se vähän aikaa pyöriä siinä. Yes. Joo, 2 milliä näyttää muuten piru hyvältä. Selvä. 2 milliä siitä, kun se koskettaa. Yes. Tuli kyllä tosi hieno. Joo. Näistä muuten näistä ER-kiristysholkeista sen verran, että tämähän ei ole tuolla keskellä toi tuommoinen reikä, minkä varassa se nyt on, ja tuohon on laitettu pieni piste. Ja se on se kantti, joka helpoiten tulee ulos sieltä, ja eli tämä tulee tälleen taivuttamalla ulos. Ja nyt kun katsotte, niin tämähän ei ole niinku keskellä ollenkaan. No ei sen kuulukaan olla. Sen kuuluu olla vähän tuommoinen noin. No,
Jes. Tosta sitten lähdetään pyörittämään sitä, kunhan siihen nyt laitetaan vähän leikkuöljyä. Tää on siis spiral flute tappi, joka tekee sen, että ne lastut tulee ulos sieltä, eli lastua nostava kierretappi on tämä. Katsotaan nyt, miten tämä M10 kierre onnistuu. Ja se pitää vetää aika lailla niin kuin perille asti. Tiukka olo ne on. Sitten monen näkyy käyttävän jakoavainta sun muuta tässä hommassa. Se on kyllä tuhoon tuomittu homma se. Tiukka on, mutta tää pitäisi ollakin vähän. Joo, se ei enää ole ohjaamassa sitä, mutta... No niin, se on perillä. Vau. Wow. Siis siinä on nyt ne kierteet. Näihin tulee tämmönen eläin kiinni. Joo. Hyvä on. Erinomainen. Se menee perille asti. Se on tärkeää. Joo, ja tosta näkee tosta reunasta, että se teki pyöreän jäljen ympäri asti. Hienoa. Joo, loput mä teen kameran ulkopuolella. Ne on ihan toisintoja. Ainoa tietysti sitten, että kun siirrytään tuonne, niin backslashia pitää huomioida. Ja sitten tää suunta on toinen, ihan samanlainen periaatteessa. Mä palaan asiaan. Siihen tulee nimittäin yksi yksityiskohta ja semmoinen pieni indeksireikä tuolle kohtaan. Mä palaan sitten siinä vaiheessa asiaan. No niin, nyt on kaikki neljä reikää onnellisesti porattu ja tapitettu. Ja nyt seuraavaksi tähän tehdään vielä yksi reikä, se tulee suurin piirtein tuolle kohdalle. Tässä on 30 asteen kulma ja tämä loppu tänne päin on sitten tietysti 60 astetta. Ja ohjeessa on vaan toi säde, jossa nämä kaikki on, ja sitten 30 ja 60 astetta. Tämä itse asiassa riittää, koska siinä voi käyttää siis jälleen kerran trigonometriaa. Ihan se sama lauseke, jota käytettiin siniviivaimen kanssa, niin toimii tässäkin. Eli Y-suunnassa, eli tässä kun ajattelin, niin tässä on kolmio tuolla tavalla, niin tämä Y-suunta on sini siitä 30 asteesta kertaa tuo säde. Ja mä oon jo laskenut tuohon valmiiksi, se on 26,2 on Y-suunta. Ja ihan samanlainen kolmio löytyy täältäkin. Tässä on vaan se kulma on 60 astetta. Eli se on sama sini siitä 60 asteesta kertaa se säde, joka oli 52,4. Lopputulokseksi saadaan 45,38. Se on siis X-suunnassa siirtyä. Joo. Eli nyt sitten vaan ruvetaan laskemaan näitä kierroksia. Siitä siis 9 tässä nyt tavoitellaan. Ja 9. Ja sitten tehdään 6 mm syvä siitä sillä tappijyrsimellä. Okei, se oli siinä. Tämä osuus. Seuraavaksi siihen sitten otetaan semmonen tappijyrsin ihan. Se tekee 16 millisen tosta reiästä. Ja niin kuin näkyy, niin tää ei syö tuolta keskeltä. Et se on sikäli. Se on semmonen tappijyrsin. Tätä vedetään siis 6 milliä. Ja taidaan kuitenkin vetää sitä tuolla äskeisellä vauhdilla. Saa nähdä. No. Siis 6 milliä. Täytyy katsoa, että milloin se hälväsee. Nyt hälväs. Ihan selvästi. Tosta siis vedetään 6 milliä. No
Nyt se on perillä. Hei, kyllä se toimii ihan niin kuin piti. Juhu. Katsotaas. Miten hieno se. Oi, että miten komea. Otan vähän pois näitä puhdista, että mä näen milloin se rupee käymään käsiksi reunaan. Joo, niin kuin David Richards aikoinaan sanoi, niin tässä koneessa ei oo. Voi vitsi, se on tosi lähellä, että pystyykö tällä edes tekemään. No, se meinaa käy tuonne pohjaan kiivissä ennen kuin. Katsotaan nyt, mä teen siihen. Niin paljon sitä viistettä, kun mä nyt. Mä en tee enempää, koska se on. Joo, ja se kävi jo nyt sinne pohjaankin. Saa luvan riittää tuosi. No se on ihan riittää. Ja mulla on joku tikku sormessa. Okei. Selvä. Huh, hellettä. Kuuma tulee, kun näitä tekee. Niin, se David Richards sanoi aikoinaan, kun sillä oli sellainen oikein vanha kone, jossa ei ollut pikasyöttöjä ollenkaan. Että tässä koneessa ei ole pikasyöttöjä, että pikasyöttö on sitä, että vääntää kammesta oikein nopeasti. tässä on ihan sama juttu, eli tässä ei ole pikasyöttöjä tässä riivatun koneessa. Ja jos haluaa siirtää nopeasti paikasta toiseen, niin on parempi vaan kieputella nopeasti sitä kampea. Okei. Tämä homma on nyt sitten bueno. Valmista pässin lihaa niin sanotusti. Oh. Selkä mä vaan puhaltelen sen puhtaaksi. Toi on vähän tollasenaan, niin ei ole vielä oikein niinku sorvikelpoinen. Sitten mä laitan ne pultit siihen 4. Ja sitten nähdään. Mä palaan asiaan, kun mä tuikkaan sen tuohon sorvinkärsään kiinni. No niin. Siinä se on puhdistettuna ja reijitettynä ja tapitettuna. Nyt siihen pitäisi laittaa näitä sitten 4 kappaletta. No, se nyt ei ole mikään ongelma. Sen kun kierretään ne kiinni. Paitsi että. Pikka se on niin kuin jämäkkä tuo jenka tuolta loppupäästä, mutta se ei haittaa mitään niin kauan aikaa, kun se menee loppuun asti kiinni. Saa nähdä, miten nämä menee. Vähän jämptit. Sillä ei ole mitään väliä niin kauan aikaa, kun se menee sinne perille asti ilman, että se tekee itselleen uusia kierteitä. Yes. Ja nyt sit katsotaan tää, että tuo on ylhäällä. Jaha, no. Ei siinä auta maamme laulukaan, se on vaan laitettava sinne. Se menee sinne noin päin. Toistaiseksi menee, toistaiseksi menee. Herran pies. Yes! Wow! Se meni. Sen pitäisi riittää ihan näin. Vissi olikin, joo. Wow! Se on muuten kiinni siinä. Syöttö niin on parempi, että se syöttää nopeasti ja ottaa vähän ohuempaa lastua. Silloin se katkoo sen lastun. Tai ainakin yrittää katkoa. Katsotaan sitten, minkälaista meteliä tää pitää. Joo, pitäähän se aika mielenkiintoista meteliä. Joo. Mä otan ensin 0,5 millin lastun siitä ihan näin niinku koen mielessä vaan ja mihin suuntaan tää muuten syöttää tätä. Ensinnäkin ihan väärään suuntaan se syötti tätä huippu tai tätä poikkikelkkaa, nyt se syöttää pitkittäin. Se menee väärään suuntaan. Nyt se menee oikein päin. Tää pitäisi olla aika. Katsotaan, minkälaista tavaraa sieltä rupeaa tulemaan.
Se on liian ohut. Se pitää ottaa syvemmältä, muuten se raapii ton terän pilalla. Mä otan millin siitä, missä mä mittasin sen. Okei. Wow. Okei, tähän täytyy tehdä pari juttua. Ihan kohta on ohi tää kidutus. Jes. Joo, ja tänne tuli sellaista mustaa möniä. Tosta päältä. Mä en tiedä mitä tavaraa se on, mutta ei se mitään terveellistä tälle sorville kyllä ole. Mitä vaan tossa? Mitä tapahtuu? Lähtisikö se siitä? Laitetaan milli lisää. Ja sen jälkeen mä luulen, että mä lähden ajan tätä bahkin kerran. Ne on kuumia. Ne värjääntyy tommosiksi siniin. Ne ei värjäänny sinisiksi, vaan ne värjääntyy sitä siihen seuraavaan väriin. No tässähän kyllä poistuu materiaalia ihan kiitettävästi, koska tää on tää, vaikka tää pyörii näin hitaasti, niin tässä on silti aika kova tää. Tää leikkausnopeus. Wow. Ja tää on täynnä täältä alta näitä. Okei. Okay. Joo. Selvä. Kappale on ihan kylmä. No mutta sehän tarkoittaa vaan sitä, että se lämpö menee niihin lastuihin. Ja sehän on itse asiassa kai aika hyvä juttu. Selvä. Ja tää pinta on hyvän näköinen, mutta kamala huono. Siinä on oikein kunnon. Siinä on semmonen minikierre. Joo, no kun siinä on niin kova syöttö. Mut tolla tavalla ne saa, jos mä laitan hennomman syötön, niin sit se ei enää katko niin lastu ja sit mä oon lirissä. Selvä, nyt mä laitan tän pikakelaukselle ja saatte sitten ihmetellä, että kun se pienenee silmissä tuo limppu.
No niin, nyt tästä on, sanotaan se kaiken pahin kerros kuorittu pois. Ja nyt päästään käyttämään tätä VNMG-teräpalaa. Se äskeinen oli, se vaati melko, siinä oli todella suuret leikkuuvoimat siinä teräpalassa, että se vaati sorvilta vääntöä ihan siis sikan. No tää ehkä leikkaa vähän paremmin, mutta mä en tiedä sitten, saa nähdä miten lastu katkeaa. Tässä on kuitenkin jonkun verran vielä poistettavaa. Huhhuh. Joten tää jatkuu tää limpun pienennysoperaatio vielä hetken aikaa. Mä yritän saada siitä suurin piirtein saman kokoisen kuin mitä tuon tuo itse sorvi istukka. Ehkä hiukan isompi. Sen takia ylipäätään, että sinne niin kuin, että se voi tehdä. Mut jos sitten yrittää tehdä pienemmän, niin sitä hyvin äkkiä sorvaa sitten sitä sorvin kärsää kanssa. No joo, mut ekana limpun pienennysoperaatio. Se jatkuu nyt. Niin, nyt toi pala on sopivan pieni. Vähän se on vielä iso, mutta joo. Mä yritin lopuksi tehdä siihen pinnan, mutta tää pinta on mielenkiintoinen. Se on semmonen kuhmurainen. Mutta tuo on ihan tunnettu tää VNMG, että jos sitä sillä yrittää saada hyvän pinnan, niin sillä pitää ottaa tosi syvältä. Ja no, tällä sorvilla ei tolla vauhdilla oteta noin syvältä. Joo, tää meni oikein hienosti muuten paitsi, että vähän savua riitti. Mä käytin sitä öljyä siksi, että mä huomasin heti, että leikkuuvoima pieneni puoleen ainakin. Joo, no, mutta eipä siinä mitään. Seuraavaksi lähdetään sitten muotoilemaan tätä etupuolta. Ja siinä on melkein yhtä paljon metallinpoistoa edessä. Mutta se on vähän toisen tyyppistä, luojan kiitos. Ne purut ei lentile pitkin lattioita ja niin edelleen. Joo, lastukaukalo täyttyy joka toisen rundin jälkeen. Se piti aina tyhjentää. Tätä riittää tässä. Kun konvertoi tuommoisen möhkäleen lastuiksi, niin niitä lastuja sitten tulee kanssa. Selvä, mutta palataan asiaan, kunhan ensinnäkin tämän pitää jäähtyä aika lämmin. Ennen kuin mä alan operoimaan sitä. En halunnut lähteä kiruttaa teitä näyttämällä joka ikistä lastunpoistoa tästä möntistä. Tässä on nyt kuitenkin lyhyt kooste siitä, että mitä sille lopulta tapahtuu. Tämä materiaali on sellaista, että lastu ei katkee, ei sitten millään.
Mä kokeilen kaikkea mahdollista ja lopulta sitten osoittautuu, että 2 millin siivu halkaisijasta hitaalla nopeudella ja nopealla syötöllä katkas laastua jotenkin. Vähänkään nopeammin ajat tai vähänkään hitaammalla syötöllä, niin sieltä tulee pitkiä sinisiä koukeroita, jotka on teräviä kuin mikä ja täyttää roskapussialta aika yksin. Alkuun se sorvaaminen oli todella hidasta, kun halkasia oli suuri. Mutta loppua kohti se alkoi nopeutumaan, koska kun halkasia pieneni, niin pystyi käyttämään suurempia kierroksia. No, kyllä se siltikin kesti ihan riittävän pitkään. No, tässä tehdään sitten viimeistelyä sille ER40 istukan ulkopinnalle. Tuossa on tuommoinen pikaterästerä, joka on semmoinen pyöreä. Ja tarkoitus on tehdä tuon istukan juureen semmoinen pyöristys. Lähinnä sen takia, että se on helppo pitää puhtaan. Joo, kyllähän tässä nyt voisi kuvitella, että sinne syntyy halkeamia, mutta ei näillä voimilla. Joo, ja lopputuloksesta tuli vähän karkeen näköinen, joo. Mutta varmaankin ihan toimiva. No niin. Nytten tämä työkappale on viimeinkin pienennetty sopivaksi. Tässä oli hirveä duuni saada toi materiaali pois tästä. Ja, en tiedä, onko tässä ollut puhetta siitä, että mitä tämä teräs on. No, tämä ei ole rakenneterästä. Ei ole paskarautaa. Tää on jotain hyvin, hyvin paljon sitkeämpää ja kovempaa kuin rakenneteräs. Ja se, että sen sai pois, niin se oli duuni. Tuossa oli muutama kuva jo edellä siitä operaatiosta. Pari säkkiä täytty lastuista. Nyt seuraavaksi me tehdään siihen yksi kierre. Eli se on se kierre, joka on 50 milliä ulkohalkasijaltaan ja nousu on 1,5 milliä. Se on oikeasti kai aika yksinkertainen asia tehdä semmoinen kierre. Siinä vaan on tilaisuus mokata oikein kunnolla. Okei, ei muuta kuin ruvetaan vääntämään yhtä kierrettä. Okei. No ensimmäisenä tämmöistä kierrettä, kun lähtee tekemään, niin siihen täytyy tehdä semmoinen lopetusura. Tai ei täydy, mutta mun täytyy, koska mulla ei refleksit riitä vetää sitä terää irti tuosta pinnasta juuri sopivalla kohdalla. No, mä laitan ton, nyt tässä on tämmöinen pyöreä terä, mä laitan sen tuohon aika lailla keskelle, tuossa on tuommoinen viiste, niin siihen viisteen keskipistelle, noin. Tähän ei ole mitenkään tarkka, että miten pitkä se kierre on. Pääasia on, että se on yli 16 milliä. Mulla on semmoinen ER40 istukka jyrsintä varten, ja siinä on 20 milliä. No, me laitetaan tähän kanssa 20. Tuossa on 20, mutta laitetaan vielä vähän lisää. No, siinä. Siinä on paikka, ja tämä nyt lukitsen tämän kelkan tähän. Mä nimittäin poikkikelkalla sitten liikuttelen tätä vähän sivusuunnassa tällä tavalla näin. Ja kuinka hemmetin syvä siitä tehdään, katsotaanpa taulukkoa. 2 milliä aika lähellä totuutta. Katsotaan nyt. No tässä on nyt sitten kans se, että tämähän ei pyöritetä kovaa, kun mä teen tämmöstä. Saa nähdä, miten tää terä ylipäätään toimii. Mä en tiedä, nimittäin. Okei, se on ainakin se on liian ylhäällä. Parantuko tilanne millään lailla? Ei vielä. Selvä. Siirrämme lisää sitä alaspäin. Se on vieläkin. Miten on mahdollista? Katsotaan tuosta.
Nyt ei kyllä kohta enää pysty siirtämään juurikaan alemmas. Tätä joutuu painaa ihan sikana, eikä se yhtään leikkaa. Mitä helkkari? Taas siirryttiin vähän alemmas. Katsotaan, jos mä siirrän sitä vähän sivusuunnassa. Se on lähes. Lähes leikka. Tää on oikeesti tosi kauheet. Se, että jos se on liian alhaalla, niin se imasee sen tonne työkappaleeseen kiinni. Sekään ei oo hyvä. Nyt kuulostaa jo aika paljon paremmalta. Pitäisköhän mun vähän smirkelillä käsitellä tätä terää? Minäpäs käsittelen sitä smirkelillä. No nyt mä vähän smirkelin sitä. Siihen tuli yksi hankalan näköinen. Saa nähdä, miten tää terä toimii. Tää on kyllä oikeesti niin hankala. Tää on väärä pidin itse asiassa tälle terälle. No, so far so good. Eli tosta 2 milliä peräti. Olisiko mitään siinä? Siinä on nyt semmonen melko raan näköinen ura. Okei. Se tempas mun teräpalan rikki. Jostain syystä. Vau. Wow. Ai, mitä tuo ääni on? Miksi se meni? Siitä katkes taas yksi teräpalo. No niin, mitäs tää nyt on? Mä vaihdoin tämmösen siihen. Tää on... en tiedä mikä se on, mutta se on ainakin oikea kulma. Ja... nyt mun asteikot ei enää välttämättä pidä paikkansa, että mä nyt lopetan niiden kanssa puljaamisen. Meillä on onneksi testi, mutta kokeillaan tästä. Tääkin pitää aika pahaa ääntä. Mut ei sentään niin pahaa kuin tuo edellinen. Syytä oli. Tämä materiaali on todella ikävä. Voin kokeilla tätä vielä. Kärsimys on kohta ohi. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Hyvä. Varmasti hyvä se tuo. Tässä ei ole enää pienintäkään epäilystä. Se äskenkin jo meni ihan, ei nyt hyvin, mutta meni silleen sopivasti sinne. Mitä tänne menee? Joo. Hyvä. Okei, nyt se täytyy vaan sitten puhdistaa se kirja. Siis turseet pois ja niin edelleen, se onkin seuraava duuni sitten. Täytyyhän nyt kierrä teille näyttää. Saisinko mä sen oikein kunnolla näkyviin? Olisiko tossa mitä? No ei. Häh.
ihana tää autofokus. Laitetaas tosiaankin auto. Mulla oli manuaalifokus. No. Eli tämmönen kierrä sinne tuu. Näyttää nyt vähän rumalta, mutta se johtuu ihan yksinkertaisesti ja vaan siitä, että siinä on purset. No niin. Mä tässä sorvasin tuon sisäreijän mitan 31 milliin. Ja samoin mä laitoin tämän huippukelkan 8 asteen kulmaan. Nyt on sitten itse asiassa viimeinen tämmönen vähän isompi operaatio, loppuhan on pelkkää siistimistä lähinnä, ja sitä on hyvin vähän. Niin nyt sitten vaan sorvataan se 8 asteen kartio siihen. Ja mä testaan sen sopivuutta tällä, tässä on tää kaiken pienin ER40, tää on 4 millin kiristysholkki. Ja miksi tämmöisellä, niin sen takia, että tää on äärimmäisen tukeva. Tällä on hyvä testata. Joo. Ja sen pitää jäädä 16 milliä tuosta ton pinnan ulkopuolelle. Okei. No, nyt. Se on ihan tyypillistä silloin, kun vedetään hitaasti ja joo, ja pinnanlaatu on huomattavasti paljon parempi. Ei hitto, se on muhkurainen. Se on muhkurainen! Nyt olisi ehkä kyllä syytä vaihtaa toi teräpala. Mä vaihdan sen. Nyt on uusi teräpala. Mä otan nyt hyvin ohuen kerroksen tästä ensin. Mä haluan nähdä, että tasottuuko tää yhteen. No, se on varmasti noin ainakin riittävän syvällä. On muuten hyvin mukavan tiukka oloinen. 16 milliä. Ai ai. Me joudutaan ottaa tästä etureunasta sitten pois se määrä, mikä tähän tuli nyt ylimääräistä. Ja vittu, toi pinta on huono. Ärtin purkula. Millähän mä saisin sen paremmaksi? Jos mä laitan vähän eri asentoa ton terään. Joo, tässä joutuu tosiaan niin sitten, kun tää meni nyt vähän isoksi, niin joutuu tosta päästä ottaan pois. Miten huono pinta. Te ette edes voi kuvitella, minkälainen tämä on.
Katsotaan, jos tällä saataisiin hiukan parempi pinta sinne. Tää, nimittäin tämä pinta on täysin noin kelvoton. Raapi sitä pintaa. Vau. Wow. Siinä on vielä muuten vähän sitä muhkuraa jäljellä. Se yleensä se periytyy inhottavasti. Otetaan siihen vielä yksi rundi lisää. Mä väitän, että toi pinta on aika hyvä. Joo. On se aika hyvä. Vähän tuntui kyllä tuolta periltä semmoiselta omituiselta, mutta ehkä se oli vaan, ei kun se oli vaan tunne. Tämä materiaali on sitä, mitä se on. No niin. Tosta sitten 2 milliä. Se on 0,5 milliä. Mä syötän tän käsin. Niin. Siihen jäi tuohon sitä kierrettä tuossa. Siitäpä ei parane sormin repiä. Se kun luiskahtaa sormissa, niin... Noin. Aika kova vauhti, mutta olkoon. Se on siinä. Siinä paljon. Sitä pitää vähän vielä viilata. Siinä on siellä teräviä nurkia edelleen. Tuon sisäpuolen mä taidan vetää nogalla. Siis tässä on tämmönen pieni väriero. 10 millistä on käytetty ja siinä on ollut ilmeisesti leikkuöljyä, josta erittyy aina kaikkea kivaa. Katsotaas, onko tää mun... Joo, on. Seuraavaksi me mitataan siitä heitot. No niin. Nyt sitten pyöritellään hiljaa sitä. No. Katsotaan, paljonko se heittää. Ei just mitään. Toihan näyttää suorastaan lupaavalta. Joo. Se on just niin pieni kuin mä halusin. Eli nyt tietenkin se on nyt niin pieni. Mutta otetaanpa se pakka irti siitä. Mä otan sen irti. Ja laitan sitten takaisin. Mutta mä tiedän nyt, että tämän saa näin tarkasti paikalleen. Mä otan sen irti ja laitan sen samalla tavalla, niin kuin mä laittaisin sen muutenkin. No niin. Mä palaan hetken päästä asiaan. No niin. Nyt mä oon ottanut sen sieltä irti ihan oikeasti. Ja kokonaan pois tuosta. Ja sitten mä laitoin sen takaisin. Sillä tavalla, kun mä... Kuvittelin, että se on hyvä laittaa sinne, eli se indeksitappi ylös ja sitten laitetaan pakka ja ensin kiristetään semmoiseen hyvin lievään kireyteen niin kuin tietyssä järjestyksessä, eli myötäpäivään ja sen jälkeen kiristetään loppuun. Ihan sama missä järjestyksessä. Mä teinkin vähän randomia siitä. Ja nyt tulos on tämmöinen. Siihen tuli 100 lisää heittoa. Yes. No niin, viimeinkin.
Tää on ollut oikein varsinainen maratonjakso. Mä en edes tiedä, kuin pitkä tästä loppupeleissä tulee, mutta voi mennä 2 tuntia rikki. Mutta luojan kiitos, jos ette ole vielä huomannut, niin näitähän ei tarvitse katsoa yhdellä kertaa. Eli siellähän on, mä laitan aina näihin indeksin. Eli että sieltä voi valita valittuja paloja tai palata haluamansa paikkaan ja niin edelleen. Et se on ihan okei. Eli jos haluaa välttää kaiken maailman Johann Sebastian Bachin musiikit, niin no se on vaikeaa tällä videolla. Mutta muuten, jos haluaa esimerkiksi välttää sen tosi pitkäpiimäisen jakson, jossa mä jyrsin metallia tuosta pois, niin okei. By the way, miksi Johann Sebastian Bach? No, ensinnäkin siksi, että se oli aikamoinen nero. Mun mielestä se oli jossain mielessä jopa fiksumpi kuin esimerkiksi Mozart. Siinä oli, sen äijän tuotanto on ensinnäkin ihan jumalattoman iso. Se on tehnyt yli 1000 sävellystä elinaikanaan. Se on aika kova juttu mun mielestä. Ja sitten toisekseen, niin ne ei ole niin kuin yhdennäköisiä ne teokset. Siellä on moneen lähtöön. Ja yllättäen, mä tunnen muutaman basistin, niin yksi ainakin sanoi, että nämä Bachin bassokulut on semmoinen, mitä moni basisti matkii. Ihan, no mitäpä siinä, sen kun matkii, ne on ihan hyviä. Ne kuulostaa mukavalta. Selvä, ja loppuun tietysti Bachia. Ja mä laitan tähän loppuun myös ton työpiirustuksen, jonka voitte sitten ruudulta vaikka kopipastata jonnekin, jos haluatte lähteä tällaista ryökälettä tekemään. Tää on keskivaikea mun mielestä. Mulle tää oli vaikea ja varmasti kokeneelle kaverille niin keskivaikea. Tässä on pari sellaista todella tarkkaa paikkaa, joka on hankalia. Eli ennen kaikkea toi kartio, mikä menee tuonne sorvin kärsään, niin se on todella tarkka. Se, jos sen haluaa, että se toistaa, joo, tekee vaan liian väliä ja that's it. Kyllähän se sitten sopii tähän näin. Mutta jos haluaa sen, että se asettuu aina samalle paikalle, niin tuommoiseen, niin kuin nyt mä pääsin tuohon ihan 100 tarkkuuteen, niin tuommoinen ei onnistu, mikäli sen tekee huolimattomasti. Samoin siitä voi yllättäen tehdä liian pieni. Se on kanssa yksi juttu. Mutta eipä tässä tämän kummempaa. Nythän mä oon lepissyt, tämä vaan pitenee entisestään tämä video. seuraavalla kerralla sitten katsotaan niitä keskeneräisiä projekteja, jos mulla riittäisi mielenkiintoa niihin. Joten seuraavaan kertaan. Hei hei!